Nyppy 4, lyhyt oikein eri, 3, vasen loiva, 6, oikein helppo 4, oikein loiva yli 6, jarru vasen K, 4, oikein loiva 9, oikein tiukka ja vasen loiva, 150, jarru vasen pidä 3, oikein hidas, jatkaa oikein K, 3, pikkunyppy vasen nopee, pyöreä, 4, oikein kirraa nopee, yli, 5, vasen eri yli suppu, 3, oikein loiva yli, 8, vasen M yli, 5, pikkunyppy vasen M ja nyppy 3, nyppy putoo 200. Päältä vasen nopee, jatkaa 3, vasen K yli alussa keventää, 100 oikeelle, oikein tiukka, 4, nyppy vasemmalta, snadi oikein eri yli, 8 vasemmalle, vasen K ja nyppy, 8 yli, vasen K, 4, pikkunyppy oikein K aukee, jatkaa 3, oikein M, 5, pikkunyppy 71, oikein loiva yli, pidä 7, oikeelle, oikein nopee yli, pikkusuppu, 5 vasemmalle, vasen nopee yli, 3, lyhyt oikein eri, 4, vasen eri, 3, pikkunyppy 4, kerralla nyppy 4, nyppy 2 oikein eri, pidä 3, lyhyt vasen K yli, keventää kopee, 5, oikein M aukee, 4, oikein helppo, 3, lyhyt vasen täys, 8, oikein loiva, 5, pikkunyppy jarru, 5, pikkunyppy oikein tiukka puta, 5, vasen K yli, 4, lyhyt oikein sisältä, ja lyhyt vasen loiva yli alas, 6, vasen nopea yli ala, 7, paha rytky 3, rytky 3, vasen yli 2, oikein M yli 3, pikkunyppy 8, vasen kirraa K yli aukee, 5, lyhyt vasen yli 5, oikein K yli 6, vasen kirraa nopee 8, puoli pitkä oikein eri, 5, snadi vasen 6, pikkunyppy oikein jatkaa 3, oikein nopea, aukee, jatkaa oikein M yli, 100 vasemmalle. Pikkunyppy vasen K pyöreä, 100. Oikee K, 100 oikealle. Nyppy 2, lyhyt oikee M, 6. Nyppy 2 oikee Q risteys, 3. Pikkunyppy 160. Lyhyt vasen K kapee, 5. Oikee M yli pikkusuppu, 181. Snadi vasen 100, vasen M, 6. Oikee eri yli, 6. Puoli pitkä oikee loiva yli, 6. Vasen eri yli, 7. Pikkunyppy 5, vasen eri yli pyöree, 100. Oikee nopea risteys, 181. Vasen K, 170 yli.
100. Pikku nyppy 8. Oikee ääme yli 200. Vasen eri yli 8. Vasen K yli 120. Pikku nyppy 170. Nyppy puoli pitkä vasen äämä yli 96. Nyppy pitkä oikee äämä kääntää 140. Pikku nyppy ja nyppy 160. Pitkä vasen helppo yli 100. Nyppy 120. Oikee helppo 180. Pikku nyppy lyhyt oikee äämä ja lyhyt vasen eri. Ja pikku nyppy 6. Vasen K yli lopussa 6. Puoli pitkä oikee pyöreä pidä ja pikku nyppy vasen K 3. Lyhyt oikee eri yli sisältä maali 151.